Viimaksin tarina on alkanut jo 1936 oulaisten liikenteen nimissä. Näin ollen olemme palvelleet asiakkaita jo kohta 90 vuotta. Tänä päivänä toimimme hyvin laajalla alueella Pohjois-Pohjanmaan, Keski-Pohjanmaan ja Kainuunkin alueella yli 20 eri paikkakunnalla. Alun perin pienestä perheyrityksestä on kasvanut vuosien varrella sitkeän työn ja tinkimättömän sitoutumisen avulla yli 100 linja-auton yhtiö, joka tarjoaa linja-autoliikennepalveluiden lisäksi kattavia matkanjärjestäjä- ja matkatoimistopalveluja. Tänä päivänä toiminta-alueemme on varsin laaja, kattaen noin 20 paikkakunnan alueen Keski- ja Pohjois-Pohjanmaan sekä Kainuun alueilla. Pitkän historiamme aikana emme ole vain kuljettaneet ihmisiä paikasta toiseen, vaan yritys on ollut myös osa monien elämäntarinoita. Se on ollut mukana niin ensimmäisissä koulumatkoissa, joukkueiden pelireissuilla, tapahtumissa, ystävien tapaamisissa kuin kaikenlaisissa seikkailuissa sekä kotimaan että Euroopan maisemissa. Haluamme antaa jatkossakin näitä laadukkaita ja ensiluokkaisia kokemuksia niin kiireisiin arkipäiviin, juhlahetkiin kuin kauan odotetuille matkoillekin. Jokaisen kyytiin nousevan bussimatka on meille luottamustehtävä. Toimintamme voimakkaan kehittymisen ja laajentumisen myötä vuonna 2024 aika oli kypsä uudistumiselle. Syntyi Viimaksin tarina. Viimaks nimenä kuvaa eteenpäin vievää voimaa ja samalla maksimaalista palvelua ja mukavuutta. Olemme vakaa kumppani, joka haluaa aina tarjota asiakkaille vain parasta. Toimintamme arvoja ovat turvallisuus, yhteisöllisyys ja vastuuntuntoisuus, jotka haluamme näkyvän jokapäiväisessä toiminnassa. Tervetuloa Viimaksen matkaan ja viihtymään kyydissämme!